Missä me ollaan? Me ollaan helvetissä. Eikä ole yhtään kylmä. Ei ole. Annapurnan kierros on yksi Nepalin monipuolisimmista, suosituimmista ja pisimmistä vaelluksista. Vesisaaren viidekoista alkava reitti kiipeää aina 5416 metriä asti, ja se voi säätää itselleen mieluisaksi 12-20 päivän ja 150-250 kilometrin väliltä. Vaelluksen voi tehdä ilman opasta, mutta särmäpaikallinen vuorimestari tuo parhaimmillaan suunnatonta iloa ja kertomuksia matkan varrelle. Meidän trekki alkoi Jammien 1430 metrin kylästä, jossa intialaiset jeppikaverimme paukuttivat iPadeista ja Bollywoodin parhaita helmiä. Missä me ollaan? Intialaisessa helvetissä. Nepalissa. Auttakaa. Mä tiedän missä me ollaan. Missä me ollaan? Tuolla. Tuolla. Reitin varrella näkee paikallisia töissä, nellikoita laiduntamassa ja pikkukioskeja myymässä virvokkeita. Laakson pohjalla kulkiessa joutuu ylittämään riippusiltoja, kiipeämään portaikkoja ja tunteja ilman kylmenevä ylöspäin noustessa. Kahden päivän trekin jälkeen hieman suuremmassa Jammen kylässä oli ensimmäinen hetki päivän päätteeksi tutkia ympäristöä ja käydä vuoripuolon tarjoamassa jääkylmässä suihkussa. Vuoret pysyttelivät visusti piilossa pilvimassojen takana. Miltä tuntuu olla palannut naama? Ei mulla palannut. Mulla vaan lämmin. Makuupussissa. Joka tässä, jos menee nukkuu. 10 tunnin yöunet odottavat, kunnes voin herätä 6 aamulla jääkylmään Himalajan majaan. Hullu pitää olla tänne lähteä. Täällä ollaan. Katsotaan päästäänkö koskaan takas. Kolmantena päivänä pilvetön taivas tarjosi vilauksia ympäröivistä vuorista. Alempaan Pisangin kylään saavuttuamme nousimme ylempään Pisangiin ihailemaan Annapurna 2 huippua. Yllätykseksemme kehitys on tuonut vuorikyliin myös Wi-Fin, joka toimi vaihtelevasti Manangiin asti ja taas Muktinatista eteenpäin.
Pisangista lähdettyä me valitsimme Manangiin korkeammalla kulkevan näköalareitin, jonka alussa rapea 400 metrin nousu pisti puntit tutisemaan. Nousun aikana myös Himalajan uljas kotka näyttäytyi lyhyesti tsemppaamaan meitä. Työ palkittiin, nimittäin näkymät polulla Annapurna 2 ja 3 olivat uskomattomat. Yleensä Manangin kylässä vietetään korkeuteen totuttelupäivä, mutta trekkitoimiston aloitteesta semmoista emme pitäneet. Suomalaisella sisulla ja raivolla painoimme eteenpäin Ledarin 4200 metrin kylään, jossa tunteet ottivat vallan matkalaisista. On niin kylmä, että aivot jäätyy. Koskee joka paikkaa. Mulle luvattiin päivä Manangissa. Ei tullut päivää. Luvattiin myös talvivaatteita, ei löytynyt niitäkään. Ukotus. Petkutus. Ryönä ja kuona. Lukasenot. Se on loppu nyt. Taistelutahtoni on lopussa. Päättyy 4200 metriin. Nyt on pylly hajalla. Nyt ei pysty enää. Ei pysty enää mihinkään. Lopeta kuvaaminen. This lake of fire burns my skin. How could love wear so thin? I'm sinking in the hollow ground. Hi, camp is over there. Jesus Christ. From 1 hour. Nyt kato vähän porukkaa tuolla ylhäällä. You see there? Yeah. Somebody behind. Yeah. Something. Kolmentuhannen metrin jälkeen korkeusero oli alkanut vaikuttaa meistä molempiin. Suurimpina oireina kova ruokahaluttomuus, hengästyneisyys ja unen katkonaisuus. Nousu High Campiin 4800 metriä oli melkein pystysuoraan seinämään spagettipolkuja kulkien, joka laittoi allekirjoittaneen puhkimaan kuin höyrylaiva. Ylös päästöömme reisimme lounaalle närkkimään ja kummastelemaan seuraavan päivän aikataulua. Thorunglaan yli 5400 metrin solan kiipeäminen aloitetaan ennen 4 yöllä. Auringon noustessa solan läpi puhaltaa yhä koveneva, jopa vaarallinen jäätävä tuuli, jonka voi välttää nousemalla huipulle ennen aurinkoa. Viimeinen 600 metrin nousu High Campista Thorunglaahan vie 3 tuntia ja vaatii lukemattomia hengitystaukoa ja kovaa sissiasennetta. Huipulle päästyämme ilon kyyneleitä ei voitu välttää.
Thorun laan jälkeen polvia tuhoava vajaan 2 kilometrin laskeutuminen Muktinattiin vietetään katselleen horisontissa näkyvää tiibetimäistä mustangikarua aluetta. Alas laskeutuessa voi tuntea hapen täyttävän keuhkot ja lämmön hiipivän takaisin luuytimiin. Suuri osa trekkaajista, joilla on lyhyempi aika käytettävänä, lopettaa vaelluksen tähän ja painuu Muktinatista bussi-lentokone-kombolla Pokharaan. Tienrakennus Muktinattiin sekä kovasti pölyävä alue ei innosta jatkamaan vaellusta. Näin tekevät kuitenkin missaavat monia hienoja paikkoja. No hirvittävää. Sinä pakotit minut tähän näin. Pakotit minut ja meidän offaa tähän touhuun. Voisit vetää viskiä täällä näin välipäivänä. Ei ole edes välipäivä muuta. Tuntuu vähän siltä. Meillä lotjakkeillahan aikaa riittää, joten painoamme hiekkamyrskyjen läpi päät alhaalla ja hengityselimet peitettyinä aina omena brändistä kuuluisaan Marphaan, jossa tunteet pääsivät taas valloilleen. Jatka vaan sitä sun raukutusta, mitä sä äsken teit. Joka päivän iloisen trekkauksen jälkeen teemme mielihyvin jääkylmässä suihkussa ja sen jälkeen lähdemme tutustumaan paikallisiin nähtävyyksiin. Paljon on nähtävää, kaikkea ei voi nähdä. Huulet ovat rohkelia, jalassa on rakkoja. Onko? Lihakset ovat kipeitä. Naama kuoriutuu. Niska on kuoriutunut jo. Vipulia ei ole. Koputan puuta. Kop kop. Eikä ole yhtään kylmä. Ei ole. Tämän päivän trekkiä siunasi ihana ja lämmin lounaistuuli, jonka ansiosta ilmassa oli noin 50% hiekkaa ja loput 50 oli sitä happea, missä ei ole muutenkaan tarpeeksi happea. Keuhkoni ovat nyt täynnä hiekkaa. Näyttää varmasti siltä, kun olisi paddutellut 30 vuotta joka päivä. Yskityttää, mutta kylmä ei ole yhtään. Mitä pitää tehdä, kun maailma kohtelee kaltoin? Ja sun pitää kävellä 30 kilsaa päivässä. Kuunnella kilpikannan puolustus. Olen turvassa. Reitin viimeinen osa, nousu 1000 metristä vajaaseen 3 tonniin Gorepaniin, tuntui yllättävän helpolta viime viikkojen karaistumisen jälkeen. Tällä kertaa vasta 4 aamulla herättyä me nousimme Poon Hillille seuraamaan auringon nousua Annapurnan vuoriston takaa. Tässä dikkaat tästä Poon Hillistä. Hi! It's video! It's quite crowded! 14 päivää, 230 kilometriä, yli 13 kilometriä korkeuseroja, lukemattomia kirosanoja, verta, kyyneliä ja teekuppeja myöhemmin tie oli päättymässä. Ja millaisiin näkymiin se päättyikään.
tässä kun kävely loppuu. Voi kuinka tulen kaivaamaan sitä. Voitin sanoa, että aion istua hetken tämän jälkeen. Siinä on meidän ohjus. MotoGP. Tää kun Janela. You're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. Pokharan päästyä me hyvästelimme oppaamme Huskin, josta oli kasvanut matkan aikana 3. jäsen tiimiimme. Kaupungin lämmössä palauttelun jälkeen tie jatkui takaisin Kathmanduun, kohti uutta seikkailua. Mä en pysty syömään chilinuudeleita, niin mun piti olla kakkukahvilaa syömään sitten katsoa, koska kaikki muut kahvilat ja restaurantit ja kaiken maailman apetta antavat antimet ovat täällä kaikki kiinni Kathmandussa Tiharak-festivaalin takia. Joten täällä pätevät viidakon lait. Syö tai tule syödyksi. Kathmandu kuittaa. Huomenna Intiaan. Täältä näyttää meidän Intian matka.